Onko mittiä? Kyllä, ota hajua. No ei se kyllä haise Ei tää mitään. siis haise mitään. Joten jos sä käytät jo niinku ihan liikaa hälmeteen niinku ylipäätään rahaa, niin jos se on 115 €, 50 milliä ja sit 90 milliä, eli vähän niinku melkein puolet enemmän, on vaan 20 € kalliimpi, niin eikö se oo vähän niin, että sun kannattais ottaa tää iso? Eli käytännössä se on niinku halvempi. Tää on käytännössä puolet halvempi. Kuuluuko? Herranen aika sentää. Nyt on pistetty kuule turku päälle. Joo, okei. Tervetuloa risteilylle. Tai siis oikeastaan tervetuloa leirivlogin pariin. Hello ja tervetuloa Tehlandiin. Let's go. Let's go. Täältä olis... No, kyllä se Tuo ei näkynyt kyllä mitään. We see. Sitten meidän olohuoneemme, keittiömme sekä makuuhuoneemme. Ja voimme jättää nolahälineet ja katsoa. No. Hello, hello. Joo. Aika kiva. No ihan ei heti päästy, mutta kyllä me kohta mennään. Ihan kohta. Tulevan 2 viikon radan esittely. Eli siis tuolla katsomo. Se on ainakin maailmankapissa taisi olla aika täys talo. Hyvä meno. Joo. Tässä sitten vain lasketaan. Wiu. Ampumaan. Ampumaan, sit nopeat nollat ja sitten tuolta, no ei sitä nyt oikein näe, mutta sieltä sitten niin uudelle rundille. On kyllä nätti. On nätti ilta. Golden hour. Yeah. On jotenkin tää zoomaus tälleen. Teen sitä nyt koko ajan. Zoomaa sun nalaa. You're a vlogger now. Yes, I'm a vlogger now. Terä. Tere tulemasta. Moi. Tallinn. Tulemasta, ootte täällä. Hyvää päivää. Jää tänne kyykkyyn. Aika kiva. Joo. Mä vähän hidastelen täällä ekaan. Mäkin on ihan valmis. Niin sä lähdit. Joo, hyvää huomenta. Hyvää taas siis päivää. Just noustu päivällä. Aika monta reenipaitaa. Inkan. Joo. Täällä olisi tarkoitus... Vähän on pilvet löytynyt taivaalle, mutta meidän olisi tarkoitus lähteä... niin siis tarkoitus lähteä juoksemaan.
Vai mitä? Joo. Nyt alsaamikset. Nää on ehdottoman hienot. Ehdottoman hienot nämä shortsit. Wow. Joo, okei. Then we could do an overlap there. If you're also interested in doing that, please say. Kannattaa puukkitarjottu tehdä sitten. Okei. 39 minuuttia mennyt. Vähän meinaa. Yllättävän hyvin on pysytty, mutta nyt meinaa vähän jäädä häntä. Mutta tiedätkö mitä meidän piti ottaa? No, 20 sekunnin kiihdytys. niin totta. 20 sekunnin kiihdytys. Näin saa. Is it the 20 seconds? No, just Taiwan. Yeah. Päävalmentajan peisi. On hyvä. On hyvä. Turvallisesti perillä. Tere tulemasta. Ahaa, kiitos. Oikeesti mä en tajua miten hiota niinku noin. Tai siis kun tässä on ne niinku alla. Niin toi ei oo siis hikeä, mutta tämä väli on. Nää shortsit menee kyllä jatkoon. Nää oli oikeesti aika mukavat. Siis nää on oikeesti aika hauska, musta näistä tuulikin tulee kivasti läpi. Tuulettuu sillä tavalla. Samalla sitten koko. Ja saatiin myös niinku kommentteja, että nää niinku herättää ihmiset. No siis lähinnä kuulemma näyttää silleen, että ei ole niinku urheilijaa nähnytkään, kun nämä shortsit pistää jalkaan, mutta otetaan se ja mennään eteenpäin. Joo. Piti ahtautua koko hotellihuoneen niinku ahtaimpaan nurkkaan suorittamaan aseen puhdistus. Kauan, ei edes kauan, joku pari viikkoa varmaan myös. Eikö onko ei ole niin paljon? Ei oo niin Joku paljon. puoli. Joo. Sieltä löytyy taikasauva. Täältä löytyy taikasauva kuitenkin. Okei, otetaan tää nyt pois, kun nyt aletaan nimittäin tosi toimia. Eli ensin täytyy löytää kaikki tavarat. Siihen toki jollain menee vähemmän aikaa, jollain enemmän. Sitten mä laitoin tonne jo hetkeä aiemmin, tai yritin laittaa ainakin siis öljyä jo, niin sit se on vähän silleen niinku muhinut siellä. Ehkä lähtis vähän paremmin sit ne noet helkuttiin. Joten sit tää vaan laitetaan tähän kiinni. Ja sitten... Oi. Astuin just tuohon. Sitten otetaan ihan tästä kiinni. Laitetaan piippuun sisälle. Oikeesti. Tää on niin musta kuin yö. Joo. No, sieltä tuli vähän öljyä. Toi ei oo siis... No ei edes niin paha. Voisi olla pahempi. No vois olla pahempi. Joo, toi on siis punaista toi öljy, niin... Ups. Upsi. Upsi. Laita siihen joku. Noin. Joo. Ja sit vaan tätä tehdään niin kauan, kunnes tämä on valkoinen. Tää on niinku vaikea kääntää tää kamera silleen niinku... Niin on. Mä osun aina ne sormet siihen rööriin. Okei, about... Paljonkohan tossa on? No joku ehkä 15, 25, no joo. Ite voitte laskea niin myöhemmin. Oho.
Sieltä lensi. Tuli muuten tosta. No joo, anyways. Valkoinen Bumblebee. Upsi. Upsi. No. Kyllä varmaan pesulla. Joo, musta tuntuu, että se olisi huomenna pesukoneen etsinnän aika. No mut yllättävän hyvin tänne jäi vielä. No. Ei jäänytkään Alpron matkat siihen. Siis se about. No nyt siellä on vähän vähemmän kuin viimeksi. Wow. One professional and one guy who's trying a little bit. No, but I think that's pretty good already. Hyvä Sonja. Riittävän pitkä työ. Älä kiirehi yhtään. Hyvä, käytät ojentajaa siellä lopussa. Nostat lantion korkealle. Saat jaloista tehoa lisää. Hyvä. Just noin, isoa hiihtoa vaan. Tuleeko? What the fuck is going on? Oho. Mun ensimmäinen teho olisi ryhmätreenin aika ja tässä on koko ryhmä kasassa. Ryhmä kasassa. Yeah, too little bit short. I think that's a fair point. Yeah. Aku, the girls have had loop times of 7. They're thinking of now doing the next 2 little bit shorter loop. What do you think? Just noin. Ykka. Ja otatte sen pienen kevennyksen kautta jalasta. Jatkuu vaan veto. Mäen läpi. Niinku 5. Hyvin tulee. Just noin korkealla rytmillä. Kyllä vähän se jotenkin jää silleen. Ihan aika hyvä. Aika, joo. Joo. Aku, oliko hyvä? Oli hyvä. Saatiin toimimaan. Ja aurinkokin alkoi paistaa. Juu, ja nurmikko on takaisin mestoilla. Ainakin melkein. Niin. Tajuttiin tossa just, että Joo, mä oon katsottu tätä leiriohjelmaa, niin täytyy varmaan vähän illalla perehtyä, että mitä esim. Huomenna on. Ja ensi viikollakin. Mutta se on parempi mennä päivä kerrallaan, niin pysyy niinku jännitys yllä ja fokus olennaisessa. no nimenomaan. Joo, eikä sitkaan niinku turhaan stressaile tulevasta. Asteikolla 10, kuinka punainen meitsin naama on taas. 13. 100.
Noniin, Moi. moi. Mikä oli päivän kulku? Medium miinus. Aamulla ihan positiivinen, nyt oli aika tummaa. Ai ai. Oliko kovaa vauhtia? Vähän liian kovaa huono kunto. Ammunta se kulkee. No niin. Tehdään sitä tarvitset, jos ammut täydet, niin voi hiihtää 23 sekkaa hitampaa. Totta. Se on kyllä ihan totta. Sillä voi vielä olla top 20 helposti. Niin. Ja sitähän me halutaan. Ilta-aurinko. Kyllä kelpaa. Mitäs me tehdään illalla? Pestään pyykkiä. Ainakin. Ja... Mitäs muuta? Kyllä uimaan. Siis joo. Olisiko hyvä? Vois mennä uimaan. Joo. Mennään uimaan. Eka täytyy kuitenkin syödä ja käydä suihkussa ja... No mitä näitä nyt on? Perusduuni. Ottaa vähän chilliä. Jep. Perusduuni. Saada ensin nämä varusteet pois päältä. Nää on pikkusen... On käytetty niin sanotusti. Miksi toi nyt näyttää 6? Fuck. Pitäisikö meidän käydä kysymässä tyypiltä? Koska ei me voida oikeesti, kun sit hän on kutistunut. Sinne koneeseen. Eiku, keskellä yötä. Joo, kello on paljon se vartin 11. Onks ne kuivia? Ei täälläpä oli. Joo, pistetään. Yeah. Nää chattiin. Tässä siellä duunaa. Tulee uutta tukkia. Kyllä hyvä tulee. Pitäisikö viedä itekin omaa tukki tonne? Joo, katsotaan kohta ammuteliinissä, että mitä sieltä on tullut. Olisiko ampumaan menossa? Joo. Tai missä pyssy? Se on herkillä. Kato tonne ulos. Kyllä tonne sataa. Joo. Joo, tsemppii vaan. Meikä jää tänne. Ottaa leppiä. Oh, like make it flatter. This blade is very high. Hei, kato! Pysähtyykö ne? Tässä ehkä jonoa.
Ei ehkä jäädy. Mä en pysty puhumaan, kun mä oon vissi hopeilla tuolla. Okei, näihin kuviotunnelmiin. Ei taas ihmiset tiedä mihinkö käsillään on laittaa. Mimmillä on lähtenyt radalle lähikauppaan. Saturday night. Going strong. Okei. Aina okei. Niin jo. Nyt on tosi okei. No ei vielä tiedä onko okei, mutta löytyy Siinä pistää se jäätelöä. ainakin sille näyttää. Näyttää sille, että tää on niinku homeessa. Mä oon tuoksunut homeen. Ei, tuoksuu aika hyvältä. Okei. Onko hyvä? Annetaan sit arvosana. Pitääkö pysähtyä tän niinku nautinnon äärellä? Niin. Tähän ei vittu myös loppuselväksi. Joo, kieltämättä vähän homeinen olemus, mutta ei se näkö vaan se maku. Joo, onhan tää aika hyvä. Sanoisin, mikä on arvoisa. Ehkä 3,5/5. Joo, Silleen aika perus. Niin, on 3/5. Ja perus. Mut ei mitään niinku räjähtänyt mun niinku makupisteitä. Ei. Ois Iinelasta luvassa juoksemalla. What the hell? Joo. Two, one, go! You are not at home. Kaupunki-outfit. Olen sponssaa. Sponsored by Hunter. We have the court. Lepoiltapäivän aktiviteetti. Shoppailu. Katsotaan mitä löytyy. Toivottavasti ei mitään. Niin, tää voi olla paha paikka. Juoksepa vielä, niin katsotaan. Juoksutesti. Juoksutesti. No, mille tuntuu? No niin. Eikä tuu rakkoloita. Okei. Ostest. Tartu ostest. Yes. Mulla on yksi juttu vain. Enkä ollut säästeliäs ja vastuullinen ja hänellä on Joo. yksi asia. Yksi 48 €. H&M:ltä. Tämmönen juoksuliivi. Toi on niin suloinen. Tää on kyllä suloinen. Näin. Tosi kiva. Ja pinkki. Sika kiva. Okei. Okei. Siinä oli hinku. Se oli mun. No sitten itse asiassa Adidaksen kengät. Mitkä nää nyt on? Mitkä nää nyt on?
on muuten niinku vaatteita. Mä voin tehdä tämmösen niinku tälleen niinku. Tässä ensimmäinen, tai siis shortsit ja paita urheiluun tarkoitettu. Voi käyttää myös vapaa-ajalla, mutta niin, siis voit käyttää arjessa ja juhlassa ihan sama. Hoitamasta ja sitten samat, ei ole samat, vaan siis kun ne näyttää ihan samalle, mutta vähän eri materiaalia, niin punaiset urheilushortsit H&M:stä. Joo. Okei. Tällainen mekko H&M:stä. No siis mulla ei ole tästä kauheasti muuta sanottavaa kuin että mekko on. Ja tosi hyvä siis kesän juhliin. Joo. Ajateltiin, että olisi hauska näyttää teille minkälaista täällä on. Ja ehkä silleen ihan itsellekin niin yrittää vähän kasata jotain muistoja ja muuta tämmöistä koontia vähän, että mitä sitä aina tulee tehtyä. Jep. Ja äitille ja iskelle myös, koska ei nähdä Niin. enää. Joo. Joo, joten me ajateltiin, että tämä eka viikko, jos nyt saadaan jotakin matskua, niin olisi kiva näyttää. Ja joo, jos tulee jotain kysymyksiä tai mitä vaan, niin olkaa yhteydessä. Joo. En tiedä missä, mutta olkaa yhteydessä. Olkaa yhteydessä. Joo, no sen pidemmittä puhetta. Let's Let's go!